No niin, edustuksen vastuuvalmentaja Joona Vasana. Runkosarja nyt Suomi-sarjasta pelattu, miten kausi meni odotuksiin nähden? No varmasti niin odotuksiin nähden kumminkin tietynlainen pettymys, että kyllähän parempaa sarjasijoitusta tavoiteltiin, että ainakin niin suoraa säilymistä tai tietenkin ihan parhaimmillaan olisi voinut olla jopa niin tietysti vielä niin sanotusti playoff-peleihinkin, mutta varsinkin se suora säilyminen alkoi tuossa, niin kun alettiin näkee sarjan taso, niin se alkoi olemaan sellaista realistista, että vuodenvaihteeseen saakka peli mun mielestä kasvoi ja siinä ennen vuodenvaihetta jopa pelattiin niin kuin hyviäkin pelejä, että sitten siellä ei tehty niin kuin yksittäisissä peleissä ei tehty ihan riittävästi vielä voittavia ratkaisuja ja tuli jäähyilyä ja vähän kaiken näköistä, mikä vaikeutti sitä tuloksen tekemistä, mutta sitten 5-5 peli varsinkin oli niin kuin kasvo koko ajan ja oli niin kuin hyvää vuodenvaihteeseen saakka. Ja vielä vuodenvaihteen niin kuin alussakin muutama ensimmäinen peli, niin niissä oli kuitenkin paljon hyvää, mutta sen jälkeen se on lähtenyt niin kuin droppaamaan se taso sitten ja se nyt on näkynyt myös tuloksissa sitten aika isosti, että sillä tavalla tietenkin runkosarja oli varmasti valmennukselle, mutta ennen kaikkea pelaajille myös niin pettymys. No, mitkä oli ne asiat, missä ehkä niin oltiin keskikastia kautta kärkipäätä sitten loppujen lopuksi ehkä niin eniten jäljessä? No kyllä varmasti niin kuin ihan tällainen niin kuin pallollinen peli ja pallollisessa pelissä niin kuin puhutaan tästä pallotemposta että kyllä kaverit pysty liikuttamaan palloa paremmin kuin me ketkä siinä keskikastissa oli. Ja sitten niin kuin varmasti toinen sellainen asia, että ei ehkä meidän erikoistilanne pelaaminen välttämättä varsinkaan ehkä ylivoima niin kuin läpikauden on ollut niin kuin tehokasta, että paikkoja on kyllä saatu, mutta ehkä sitten se tulos on jäänyt välillä niin kuin piippuun siinä ylivoimalla, että ei ole maaleja pystytty tekemään, vaikka paikkoja olisikin tullut. Että siinä nyt varmaan niin kuin 2 sellaista selkeää asiaa, missä sitten jäätiin niin kuin vähän, tai jäätiinkin sitä keskikastia perään. Joo, ainakin mitä itselle omaa silmää, jos mietitään niin edellisessä kaudet, ollaan kuitenkin pelattu Pohjois-Suomen kakkosdivisioonaa, mikä on ollut myös kovatasoinen sarja, mutta onko oikeassa, jos väitän, että tässä sarjassa vielä enemmän kasvoi se, että virheen merkitys, eli niistä rankastiin aina kovemmin ja kovemmin, mitä enemmän teit virheitä? Kyllä mä sanoisin näin kanssa, että ja niin kuin kokonaisuudessa, että oli kova sarja, siis sillä tavalla, että huomattavasti kovempi kuin Pohjois-Suomen kakkosdivari, että kakkosdivarissa on ollut niitä muutamia joukkoja, ketä vastaan on tullut laadukkaita pelejä, jotka varmasti olisi pärjäisi ja olisivatkin pärjänneet niin kuin Suomi-sarjassakin pois tiehensä, mutta kokonaisuutena paljon kovempia. Kyllä nuo kärkijoukkueet sitten, mitä tuossa oli, niin kyllähän ne on niin kuin tosi kovia ollut että kyllä se selkeästi se ero tuli, että virheistä rankastiin paljon kovemmin, mitä niin kuin kakkosdivarissa. Ja niin kuin sanotaanko vielä sellainen, että tietenkin niin kuin fyysisesti pelaajat oli varmasti paremmassa kunnossa, jonka kautta niin kuin 60 minuutin pelin vaade kasvoi kyllä eri tavalla sitten taas. Kyllä. No, nyt ne odottaa sitten Suomi-sarjan säilymiskarsinnat ja niinkin lähellekö Vantaalle asti päästiin pelaamaan, niin tälleen nopeasti mitä ajatuksia karsinnoista, minkälainen joukkue saadaan jalkeille karsintoihin? Niin, siis Hyvinkäälle lähdetään, mutta niin, anteeksi, Hyvinkäälle. Mutta kyllä mä uskon, että me aika hyvä rosteri saadaan niin kuin jo heti vieraspeliin näillä näkymin ja kyllä mä uskon, että kaikille jäi nälkää tästä runkosarjasta. Tämän vuoden puolisko niin kuin valmennuksellekin on ollut tosi niin kuin rikkonainen, että meilläkin on valmentajat vähän pyörineet ja itsekin on ollut tosi paljon pois ja nyt onneksi pystytty niin kuin sillä tavalla vähän rauhoittamaan ainakin minä omalta osaltani sitä, että pystyy itsekin olemaan tässä niin kuin mukana nyt tämän karsintapätkän ja pelaajat on aika hyvin pystynyt nyt sitoutumaan tähän karsintapätkään, että mä uskon, että me saadaan niin kuin hyvin meidän rosteria paikalle ja sitten niin kuin ennen kaikkea varmasti että sitä nälkää on jäänyt näyttää siihen pelaamiseen, koska ei me ihan noin huonoja olla, mitä me on, niin kuin meidän pelit on niin kuin osoittanut, että se näki, että kun tulosta ei tullut, niin se alkoi vaikuttaa myös mentaalipuoleen ja sitten on tehty nyt pieniä muutoksia tässä, pieniä viilauksia siihen, että miten lähestytään pelejä ja millaisilla kokoonpanoilla lähestytään ylipäätänsä peliä niin mä uskon, että ainakin on näyttänyt siltä, että se on tuonut niin kuin vähän uutta virtaa, energiaa, sellaista vapautuneisuutta tuohon jengiin, että uskon, että tullaan näkemään taisteleva Santa niin kuin karsintapeleissä. Hyvä. Jatketaan
karsinnoissa ja varmasti palataan vielä asiaan. Näin me tehdään.